Ja morjesta vaan kaikille. Tänään avataan 100 Stardroppia. Tai siis 200, lähes 200 Stardroppia, koska mä tästä ne jatkuu nämä samat. Epic heti ekalla. Sitten seuraavasta Rare. Ei mitään hyvää. Epic, nice. Nice, nää on tosi hyviä. Ei vielä mitään. Mitä? Mä saan eeppisiä koko ajan, okei. Nice, 100 kredittiä Villoville. Harvinainen. Ei haittaa. Sitten superharvinaista siihen väliin. Harvinaista vielä tulee, mutta ei se haittaa. Näitä on kuitenkin 100, eli ihan sikana. Eli näistä voi tulla vaikka mitä. Superharvinainen, nice. No okei, myyttinen. Käy. 500 kolikkoa. Ok. Eppinen taas. Näitä vaan tulee. Jos vaan ottaa. Heti päihtyy eppiseksi. Superharvinainen, nice. Ei vielä. Kyllä niitä tulee vielä niitä legendaarisia kuvaa odottaa, niin tulee. Kyllä niitä tulee varmasti. Nyt vähän hiljempaa, että tai no niin, että kuitenkin aika monta, niin voi nyt vähän kovempaa kuitenkin vetää. Hei. Nyt tulee superharvinaista sieltä. Eeppinen, hyvä. 200 kolikkoa. Superharvinainen. Harvinaista vielä. Nyt tulee harvinaisia, superharvinaisia, eeppisiä. Tuleeko vielä jotain muuta? Ei vielä. Eeppinen, nice. Ja sieltä hyvä. Stuhl semmonen. Taas eeppinen. 2 eeppistä putkeen, nice. Super, harvinainen. Kolikkoja, kelpaa, niitä me just tarvitaan. Tai sitten pisteitä, en muista kumpaa. Eeppinen, nice. Ui juma! No niin hienoja nämä merkit tai sprayt tai mitkä onkaan, mutta no. Sitten jatketaan. Eeppistä sieltä seuraavaksi. Krediittejä, kyllä kelpaa. Tehopisteitä. Ja myyttistä väliin. Ja Beolle skini. Okei, tää on 30, mutta ei se haittaa, se on hyvä. Silti jotain skinejä. Tai en mä varma onko se 30 vai 79, mutta no, se kelpaa. Ja toinen myyttinen. Okei. Joo, toikin on varmaan 79 tai 30 skini, mutta mikä mun tuuri? Ja sieltä hieno spray surkelle. Niinku mitä? Myyttistä taas. Ja Gus. Siis sille uusi skini ja sit jatketaan. Ja eeppistä. Joo. Eeppisiä ja mytikkiä pukkaa ja nyt tuli harvinainen. Nyt kyllä on aivan ilmiömäinen tuuri ja eeppistä taas. Siis mitä mä näistä saan? Joo. Ja ollaan kohta varmaan lopussa, mutta ei se haittaa. Mutta muistakaa, että tässä on vielä toinenkin käyttäjä, että sieltä voi olla vaikka mitä. Okei, nyt tulee harvinaista, mutta kannattaa odottaa silti hyvää. Hyvää kannattaa odottaa ehkä. Joo, superharvinainen sieltä. Nyt loput. Ei ehkä nyt kuitenkaan vielä. Mulla on superharvinainen. Mulla on Stardropit ja eeppinen sieltä. Ja sitten. No niin, ja sit jatkuu. Harvinaista pukkaa eeppinen sieltä. Okei. Ja sieltä Gromille. Ei mitä? Karguri Grey. Eli 30 skini tääkin. Mä saan onneksi kuitenkin vähän skinikokoelman lisää kaikkea. Skinejä ja superharvinainen.
100 kolikkoa, kelpaa kolikot. Mutta olisi myös kiva, että saataisiin niitä tehopisteitäkin. Okei, nyt Koltti on kyllä aika vihainen siinä. Mutta tuoko se tuuria? No totta kai, eeppinen sieltä. Ja 100, niitä me tarvitaan. Voidaan vähän päivitellä. Rämäpäätä ja eeppistä jälleen kerran. 200 kolikkoa. Niitä mulla on niitä oikeasti. Siis kuinka monta näitä vielä on? Ihan sikana. Paljon, niin kun, mä oon ottanut niitä legit jo yli 100. Ja niitä vaan tulee lisää. Ei nää vaan lopu. Jatkuu vaan niin äärettömyyksiä. Onko näitä joku 1000? Joo, näitä joku 1000 legit. Mä lasken sit seuraavalla käyttäjällä, että niin kun voidaan tietää sitten, että... Ja sieltä muuten voi tulla niitä rämäpäitä muuten. Siinä ne loppu, vihdoin. Mutta nytten kolikkoja on aika paljon. Ja näitäkin riittää jo. Päivitellään vähän sen ysille näitä tyyppejä. No sekin menee vielä. Ja nyt mulla on jo 10 rämäpäätä 11. Olisiko vielä jotain, mitä vois päivitä? Ei voi enää. Sitten kun saadaan lisää tehopisteitä, niin voidaan päivitellä. No, en nyt jaksa mitään, mutta nyt mennään toiselle käyttäjälle heti suoraan. No niin, ja nyt me ollaan täällä toisella käyttäjällä menossa jo. Ja sitten katsotaan, että mitä tulee 100 Stardropista. Mä oon päivittänyt sen jo se ekan päivityksen oon päivittänyt, siitä tuli superharvinainen. Mutta katsotaan, että... ei se otti näköjään se ei oo, mutta sitten harvinaista sieltä ekana. Superharvinainen. Vähän lagaa, mutta se ei haittaa. 50 tehopistettä. Mutta tähän me tarvitaan niitä kolikoita, just noin. Myyttinen ja legendaarinen! Okei. Kelpaa. Heti. Tää taisi olla kolmas droppia. Katsotaan mitä tulee. Toivottavasti on hyvää. Ja sieltä tulee Brockille Boombox Brocki. Se on ihan hyvä, Seuraava sitten vaan täältä. Ja niitä kolikoita tulee. Ja niitä me tarvitaan. Koska tehopisteitä riittää ja ihan paljon ja eeppinen. Nyt on Rosa vähän surullinen. Jatketaan superharvinaista. Kolikoita, nice. Myös tehopisteitä, niin kyllä se kelpaa. En mä tiedä, onko se 10 jo. En mä tiedä, joku 9. No, nyt lähtee 10 ehkä. 11 sieltä. 12. Tässä ei mitään kieltä. 13 eeppinen. 14. 15. Mä en jaksa laskea. Mä vaan vedän näitä. Sieltä harvinaista vielä tulee ja eeppinen. Nice. Ja sieltä vähän merkkejä. Boosteri mulle ei oo vielä, mutta mä en tiedä miten mä sain ton. No, superharvinaista vielä tulee. Ja superharvinaista lisää. Ja ei vaan tuu enempää. Siis superharvinaisia ja harvinaisia tulee nyt näistä pelkästään ja eeppisiä, mutta yksi legendaarinen tuli sentään, mutta nyt ei tuu mitään. Mitään hyvää ja eeppinen sieltä. 200 kolikkoa. Ei mitään. Ei taaskaan mitään. Eeppinen. Joo. Ja 100 tehopistettä. Katsotaan tehopistesaldo. 2 tonnia! Kelpaa, eeppinen taas. Ja Maxille hieno spray.
Siis mä oon aika yllättynyt ja lisää tehopisteitä ne vaan tulee. Ja eeppinen. Mitä sieltä tuli? No, se vaan jotenkin bukas. Myyttinen. Nice. Ja Karli. No, se on ihan hyvä. Mulla ei paljon ole tyyppejä tällä käyttäjällä olekaan, niin joo, se on ihan hyvä. Ei mikään maailman paras. Mutta kelpaa sekin. Vähän krediittejä. Ja sit jatketaan eeppistä myyttistä. Myyttinen. Sieltä ihan ok spray, mutta se on ihan ok. Ja eeppistä. Dynamite tommoinen suruemoi. Sitten superharvinoista lisää. Kolikkoja tarpeeksi. Kolikkoa kyllä riittää varmasti. Ja eeppistä sieltä. Oisko kolikkoja? Yes. Hyvä. Harvinaista. Kolikkoja. Ei. Tehopisteitä. Nyt ainakin riittää. Myyttinen. Legendaarinen! Ja toinen legendaarinen! Niin kuin mikä mun tuuri, okei. Noniin, tästä lähtee. Please jotain hyvää. Brawl Stars jumalat, antakaa. Ja nyt lähtee. Mitä? Postibrokki. Tää on ränkätty. No niin, kelpaa. On tääkin ihan hyvä. Hyvä skini. Joo. Ja sit harvinaista. Mutta olisi kyllä kiva saada niitä tyyppejäkin joku päivä. Siis jotain tosi hyviä tyyppejä. Koska tälle ei tule melkein ikinä mitään tyyppejä. Niin olisi kyllä kova, että saataisiin jotain tyyppejäkin. 500 poliitin tuplaa ja kelpaa nekin. Tehopisteitä, niitä on jo 2 tonnia, niitä riittää aika paljon. Ja sitten on vielä muutama varmasti jäljellä. Niitä varmaan on vielä aika paljonkin eeppistä. Myyttinen. Jotain 500 kolikkoa. Kova. Ja 100 kolikkoa sieltä. 50 kolikkoa. Superharvinainen sieltä 100 kolikkoa. Nyt tulee tehopisteitä, niitäkin vähän tasallaan. Mutta kolikkoa tarvitaan enemmän. Joo, tulee lisää. Nyt loput, kun niitä saattaa olla aika vähän, niin vähän hiljempaa. Superharvinainen. Myyttinen heti ekalla. Myyttinen. No, myyttinen kelpaa. Frankilla tommonen tuolta. En tiedä, onko ihan niin hyvä myyttisessä dropista, mutta joo, sekin kelpaa kyllä. Eeppinen. El Primo on nyt todella innoissaan. Sillä nyt saattaa tulla jotain parempaa settiä. Vai tuleeko sittenkään? En tiedä. Nyt on varmaan ihan vikat oikeesti. Nyt on tullut niin monta. Mä en osais laskea, kuinka paljon näitä tulee vielä. Superharvinainen eeppinen. Ja Emps on vihoissaan. Jatkuu tää eeppinen, joo. Niitä eeppisiä kyllä tulee ja niitä ei kyllä kauhean vaikeasti kyllä saakaan, mutta ei se haittaa. Harvinaista on kyllä parempi se eeppinen. Niin paljonhan näitä vielä on superharvinainen. Ei niitä paljon varmaan enää oo. Ja siihen loppu. No, kolikoita aika paljon kyllä näkyy siellä. Ja katsotaan, oisin vähän tyytyväisempi, jos jotain muutakin olisi tullut, mutta no, päivitellään pari tyyppiä täällä vaikka jollekin, kun niitä riittää niitä, vaikka niitä tästä vysille. Noin. Nyt se on ysillä.
Tää 7. Ei tonkaan riitä enää. Kolikot loppuu kesken. Nyt kyllä. No, Poko saa ainakin. Mut nyt ei saa mitään. Joo. Paitsi se Karlia yhden kerran. Karlia ja ei kumpi, Frankki vai Karli? Otetaan nyt Frankki tästä. Ja nyt on vähän piiritetty näitä tyyppejä. Joten joo, kiitti kun katsoitte tätä videon. Muistakaa tykätä ja tilatkaa kanava, jos olette vielä uusi. Ja sitten siihen asti se olisi moro.